Tervetuloa Halloween Ghost Festeille Imatralle. Tätä kohdetta olemme odottaneet jo vuosia. Täällä on vuosien saatossa kyllä ihmiset kokenut paljon kaikkea selittämättömiä tapahtumia. Itse on kuullut askelia, koputukset, jotkut on myös tuntenut sitä niin kuin läsnäoloa. Tutkimus Neitsytniemen kartanossa. Kun me aloitetaan ensimmäisen kerran täällä puhuminen. Moikka! Kohde on täysin tutkimaton. Kenen tuo rukki on täällä? Maman. Illan herkistää Medio Tinka Pajalo. Tule mukaan aistimaan Imatran valtion hotellin Halloween-tunnelma omakohtaisesti. Iltaan sisältyy yksityistilat upeassa linnakellarissa, jossa myös nautimme päivällisen muun ohjelman lisäksi. Ole valmiina, lippuluukku avautuu pian.